näin siis tänä maanantaina lännen malliin. Aamu varhaisella MTV toivottelee sitten jo huomenta kolmosella, joten nyt on aika toivotella hyvää yötä. Nukkukaa hyvin. Hyvää myöhäisiltaa. Romanian pääkaupungissa Bukarestissa on ollut illalla uusia mielenosoituksia. Aiemmin oli kaupunkiin marssinut tuhansia väliaikaista johtaja Ion Iliescua tukevia kaivosmiehiä. Armeija on vartioinut Romanian väliaikaisen johdon päämajaa sen jälkeen, kun se oli poistanut rakennuksesta sitä miehittäneen väkijoukon. Iliescua vastustavat mielenosoittajat olivat vallanneet hallituksen talon sunnuntaina. Liettuan presidentti Algirdas Brazauskas on ehdottanut Moskovalle pikaisia neuvotteluja Liettuan itsenäisyyteen johtavista järjestelyistä. Neuvottelujen piiriin kuuluisivat muun muassa raja-, tulli- ja kauppakysymykset sekä Liettuan tuleva puolueettomuus. Liettuan parlamentti on mitätöinyt liittymisen Neuvostoliittoon, mutta ei ole julistanut maata itsenäiseksi. Ruotsin pääministeri Ingvar Carlsson on saanut tehtäväkseen muodostaa myös seuraavan Ruotsin hallituksen. Valtiopäivien puhemies antoi hänelle aikaa keskiviikkoiltaan saakka löytää ratkaisu Ruotsin hallituskriisiin. Carlsson yrittänee saada keskustapuolueen tukemaan sosiaalidemokraattien kireää talouslinjaa. Yli 5 kuukautta Mir-avaruusasemalla viettäneet 2 kosmonauttia ovat palanneet maahansa JUICE-aluksellaan. Heidän avaruuslentonsa oli ensimmäinen, jonka aikana neuvostokosmonautit tekivät kokeita amerikkalaisen kaupallisen yhtiön laskuun. Kosmonautit kokeilivat myös Mir-aseman ulkopuolella 1 miehen avaruuslentolaitetta. Seuraava Mir-aseman miehistö on avaruudessa noin 5 vuotta. Suomeen on tullut lisää turvapaikkaa anovia pakolaisia. Eilen ja tänään itärajan yli tulleita pakolaisia on 50 ja ainakin osa heistä on Bulgarian turkkilaisia. Sisäministeriö aikoo puolestaan vastedes vaieta ulkomaalaisia koskevista turvapaikkapäätöksistä. Ulkomaalaiskeskuksen johtaja Risto Veijalainen perustelee tiedotussulkua sillä, että päätöksiä on vuodettu julkisuuteen ennen kuin niistä on kerrottu hakijoille. 9 Kemiran Vihtavuoren tehtaiden työntekijälle on luettu rikossyytteet Helsingin raastuvan oikeudessa. Työntekijöitä syytetään muun muassa sotatarvikkeiden laittomasta viennistä ulkomaille. Osan syytetyistä epäillään lisäksi rikkoneen ilmaliikenteen turvamääräyksiä, koska he kuljettivat käsikranaatin sytyttimiä matkustajakoneissa. Syytettyjen mukaan viennin tapahtumisen aikaan ei ollut olemassa kirjallisia ohjeita sotatarvikkeiden vientilupamenettelystä. Markkinatuomioistuin on tehnyt osamaksukaupoista uuden kuluttajaa suojaavan päätöksen. Sen mukaan osamaksusopimuksen tehnyt kuluttaja voi halutessaan päästä kalliista luotosta eroon maksamalla kaikki osamaksuerät kerralla pois. Käyttämättä jääneestä luottoajasta ei tuomioistuimen mukaan tarvitse maksaa lisäkuluja luottoyhtiölle. Tuomioistuin on määrännyt kaikkiaan 11 rahoitusyhtiötä luopumaan laittoman lisärahan perinnästä. Tuontitavaroiden tullausten odotetaan ruuhkautuvan pankkilakon takia loppuviikosta lähtien. Huolintaliikkeet ovat tänään alkaneet periä käteismaksua asiakkailtaan, eivätkä enää myönnä ylimääräisiä maksuaikoja. Maksuaikataulun kiristäminen koskee 1000 asiakkaita, jotka eivät saa pankeista rahaa. Maksuvaikeudet pysäyttävät tuontitavarat satamien ja huolintaliikkeiden varastoihin. Valtiovarainministeriö ei ainakaan vielä ole siirtänyt tullimaksujen eräpäiviä. Pankkialan työriitojen sovittelua jatketaan loppuviikolla. Valtakunnan sovittelija Jorma Reini on kutsunut kiistan osapuolet luokseen torstai-aamuksi. Sitä ennen tilanne on esillä pankkialan työnantajaliiton hallituksessa keskiviikkona. Pankit ovat nyt olleet kiinni työsulun ja lakon vuoksi lähes 3 viikkoa. Huomiseksi on luvassa sateita ja jopa myrskyisiä tuulia. Itä- ja Pohjois-Suomessa sataa lunta, maan lounaisosassa vettä.
päivän kuluessa sade muuttuu vesisateeksi Etelä- ja Keski-Suomessa, iltaa kohden sade lakkaamaan länsiosassa. Lämpötila vaihtelee etelän muutamasta lämpöasteesta Lapin muutamaan pakkasasteeseen. Etelätuuli voi olla maa-alueillakin huomenna vaarallisen voimakasta. Merialueille on annettu myrskyvaroitus. Ja muun Euroopan lämpötilat ovat tänään olleet tällaisia. Ja tässä oli kaikki uutistoimituksesta. Hyvää yötä. Tiistaina TV-lähetyksen aloittavat koulu-TV:n ohjelmat. Kello 10.10 näemme toisen osan Ilpo Saastamoisen sävelteoksesta Iso tammi, joka on saanut aiheensa Kalevalasta ja kansanperinteestä. 11.25 näemme Satukirjaston aarteista sadun Nokkelasta varkaasta. Ja kello 12.25 on vuorossa ensimmäinen osa sarjasta, joka esittelee virolaisia piirroselokuvia. Ensimmäisenä näemme Avo Paistikin ohjaaman tarinan Pölyimurista. TV1 iltapäivälähetys alkaa pian koulutelevision jälkeen kello 13. Silloin näemme kotimaisen elokuvan Tanssi yli hautojen, joka perustuu Mika Valtarin käsikirjoitukseen. 14.40 näemme uusintana sunnuntaina esitetyn jakson sarjasta Sodan jälkeen. Ja Ulkomaanraportti esittää uusintana sunnuntaina nähdyn ohjelman Saksa vuonna 1. Tiistai-tiima kokoontuu kello 16 ja sen jälkeen kello 17 ovat vuorossa uutiset. 17.05 nyt kokeilemaan sarjan kuudennessa ohjelmassa lapset tutkivat erilaisia nesteitä. Ja sitten lisää ohjelmaa lapsille 17:30. Ruotsinkielisen uutislähetyksen jälkeen tapaamme tutun taikurimestarin Paul Danielsin. Isopallo rokkaa musiikkia maailmalta kello 18.55. Ja A-studion ulkolinjan vuorossa kello 19.30. Sitten uutiset ja niiden jälkeen ruotsinkielistä ohjelmaa. Ensin lauluja rakkaudesta ja kuolemasta. Ja kello 21.45 näemme toisen osan kolmiosaisesta sarjasta, joka kuvaa Thatcherin valtakautta. Ja illan päätteeksi vielä uutisia kummallakin kielellä.